vlogeissa ei ollut vielä ollenkaan postin avausta, joten nyt korjataan asia. Kissan tai koiran ruokaa. Mitä sisältää kumilenkin, että saan hiukset kiinni? Tää on just se, mitä se tartti. Jos lukee särkyvää. Jos tää meni rikki, niin... Se ei oo mun syy. Mikä täällä on särkyvää? Mitä täällä on mitään särkyvää? Tää Pokemon on minä silloin, kun mulla oli vielä pitkät hiukset. Ouh! 5 senttisiä teipattuna tämmöseen pötköön. Alright! Rahaa! Yeah! Ei! Siihen päättyy tää postiosuus videosta, koska pitää mennä. Ja nyt kuulii vlogikävelyyn. Hey, what's up? Me tosiaan tultiin tänne Tropikaarioon kattoo vähän matelioita, eläimiä, mitä kaikkea täällä on. Katsotaan, kuin lähelle mut päästetään näitä. En mä sinänsä tiedä, halus mut päästä kovin lähelle, mutta tota... Let's see! Ton kokoinen eläin ja isompi kämppä kuin meillä. Siis oikeesti tää jäbä täällä. Melkein Helsingin keskustasta. 64 kämppä. Et niinku... Kuhan varaa, niin... varaa, niin... Hello. Ruokaa, please. Mulla ei sakkaa sulle. Syö itse vähemmän. Bye bye, doggo. Moro. Bye bye. Rinnoin sama kuin ikinä. Smoke trees every day. Okay, nyt testi. Sä näet tän sun keittiössä. Mitä sä teet? Jos sä vastasit näin, sä oot ihan oikeassa. Tässä on sitten maailman se huippu, että tän myrkyllisimmäksi ei käärme tule. Mau. Yksi purasu, niin kun on, se riittää tappamaan noin 700 ihmistä. Siis yksi purasu tuolta käärmeet tappaa kyllä. 700 ihmistä. Kyllä. Okei. Okay. It's just a prank, bro. Okei. Mun on pakko testaa jotain. Mun on pakko, mä oon aina halunnut testaa tän. Mä en oo velho. Saatan ollakin velho. Tää kuuntelee mua. Sä ymmärrät mua. Oot velho, bro. Sä ymmärrät mua. Mä oon löytänyt mulle uuden parhaan kaveri. Lähe menee. I like tuetos. Mut joo, semmosia doggoi. Kiitos vielä Tropikaariolle, kun päästiin vähän perseilee. It was fun. Nyt vois mennä syömään. Let's go. Jos siellä on joku, joka sanoo, että mä syön liikaa pizzaa, niin ei pizzaa voi syödä liikaa. Ja oli pizza kuinka huonoa tahansa, niin se on silti hyvää. Niin kuin ananaspizza. Paitsi ananaspizza. Mä katsoin eka, että noin on kikkeleitä. Silleen, miksi täällä on niinku joulukoristeita, valokikkeleitä. All right, nyt kun vlogiviikko on lopussa, niin on hyvä tietää, että mitä mieltä te olette ollut näistä videoista, joten luetaan vähän teidän kommentteja. Surkein sun tekemä video, samanlainen kuin jokainen Suomi tubettaa tätä menoa. Okei, no ei kaikki voi miellyttää, joten is fine. Tykkää, jos tykkäät omista kommenteista. Tämä on tämmöinen spämmikommentti, mä en tiedä, miksi tää on joutunut tänne. Oot maailman huonoin tubettaja. Niin mitä tää nyt on? Tää varmaan kommentoinut väärän videoa. Tuli unsub, ei jaksa katsoa mitään paskaa. Ei. En oo kattonut näitä koskaan loppuun asti, koska tää ei oo mikään sketsi, joten tylsää paskaa. Okei, ihan sama. Just kidding. On teiltä oikeesti tullut ihan sairaan hyvää palautetta. Ja mahtavaa, että olette tykännyt katsoa näitä. Näitä on ollut kiva tehdä. Vaikka raskas, mut kiva tehdä. Eli nyt loppuun jää vaan yksi kysymys, ja se on, että onko daily vlogaaminen oikeasti hankalaa? Ja mä vastaan siihen näin, että mä en oo koskaan aikaisemmin halunnut mennä näin paljon nukkuun, mitä mä nyt haluan, joten... Kai sit on.
Mutta ihan hauskaa myös. Mutta eikä siinä, jos dikkasitte vlogeista ja haluatte ehkä tulevaisuudessa lisää, I don't know, who knows, niin jättäkää peukku tonne alas, niin mä sit tiedän, että mitä mieltä te ootte. Me nähdään seuraava kerran ensi perjantaina, joten siihen asti voisi oikeesti mennä nukkuun. Ui, kauhean. Ho, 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 he, he, yeah.